Tosi hyvin mennyt, aika lepposasti, keleistä huolimatta, ollut kivaa, ei haittaa, pienet räntäsateet. Ollaan tehty jonkin verran keikkaa, tänään oli ihan super, kiitos Ilosaari, arvostan kaikki, jotka tuli kuuntelemaan ja muutenkin järjestäjiä, tosi hyvä meno. Nyt tsiikannut tätä, täällä ollaan, vesi on lämmin, tosi hyvä, siis tää oli meidän toka keikka täällä meidän bändikokoonpanolla. Ja niinku oli kyllä ihan super siistiä soittaa. Siunaantunut tommonen niinku superbändi tuohon taakse niinku vähän niinku pyytämättä, josta mä oon vilpittömästi super kiitollinen. Nyt kuulostaa vähän jeesustelulta, mut siis no, mut on oikeesti. Siis siistiä kasautunut tonne bändi ja niiden kautta siis soittaa. Liejunen, tässä on Liejunen. Mitäs Liejusel menee? Menee todella hyvin, pelkkää hyvää. Onks tää käsipohja vai onks tää alligaattoripohja? Tää on tämmöstä liemistä. Se on liemistä kuulma. Liemispohjaa. Mr. Double Denim pyysi jotain biisejä, kun mä olin koulus. Ja sit mä tein niinku, vähän niinku läpällä yhden biisin. Ja se oli semmoista rautalankabiisi. Ja sit se tykkäs siitä ja sitten mä innostuin tekemään biisejä. Tässä ollaan Ilosaaressa. Albumi tulee, no siis 5.9. virallinen päivä syyskuussa. Saattaa olla, en tiedä, saattaa olla teknisistä syistä taas, no, että on jossain kohtaa syyskuussa, ettei välttämättä kyseinen päivä, mutta tulos on mun mielestä tosi jees. Niin kuin Kaukolampi sanoi, että siis parempi vaan pistää ulos biisejä ja levyjä ja sitten eikä turhaa miettiä liikaa. Toivottavasti tykkäätte. Siis kyllä mä tinderoin sekä niin kuin online että live. Elikkä niin siellä oli ihan jees, tosiaan netti ei toiminut eli se meni liven puolelle, mutta Tinderi on ja ihmisten, eli siis Tinder, se on latinaa, se tarkoittaa ihmisten kohtaamista. Jos ette tiennyt. Joo. Siis, let's meet in Tinder. Se on semmoinen tarina, että toi Mattila Tommi, joka on ohjannut kaikki noi talkipörstä videot, mitkä on tietenkin klassikkoja ja syntyessään, niin se pyydettiin sitä sillä lailla, tai sitten se halus, mä en tiedä miten pääsi meni, mut anyway, Edu taisi pyytää sitä tekee video ja sit se on 10 vuotta miettinyt, että sä haluat tehdä tommosen video. Ja 2 päivää aikaisemmin, kun lähti kuvasta videoa, niin se videosta piti tulla, siellä oli ihan eri, niin kuin, ihan eri käsikirjoitus. Niin sit 48 tunnissa sit se muuttuikin tommosen Alppin videoksi ja siis mun mielestä sit tuli tosi hieno. Jatkut pitää olla mukavat ensinnäkin. Siis kuva jengi nauraa ja bailaa. Oli se mistä tahansa bugees, se on tärkeintä. Siis kyllä veikkaat Saksa vielä kyllä ihan löysästi. Tai siis ei edes ikävä kyllä, mutta ne on vaan kyllä nyt ikävä kyllä parempia. Argentiina vähän löysä. Messi ei voi pelastaa kuitenkaan koko maailmaa. Siis jalkapallon maailmaa. Se la oui. Ilosaari, people, I love you. Pitäkää hauskaa ja huolta itsestänne.